innostun henkilökohtaisesti hyvin paljon siitä, että saa luoda uutta, saa innovoida. Mä innostun uusista ideoista, teknologiasta, liikunnasta, maailman parantamisesta, vanhan tylsän välttelemisestä. Parasta työssä on meidän asiakkaat. Se feedback, mikä sieltä tulee, on maha parasta. Kaikkein parasta on, kun joku sanoo, että jotain ei pysty tekemään. Sitten tulee sellainen fiilis, että varmaan pystyy. Ja useimmiten pystytään. Me tehdään itse asiassa jatkuvasti mahdottomia asioita. Mä innostan siitä, että mä saan tehdä kampauksia ja luovempia asioita ja tehdä omalla tyylillä, kun että mä tekisin liukuhihnatyötä ja teen nopeeta ja 18 asiakasta päivässä. Siitä hävii mun mielestä sielu. Koen, että mulla on yrittäjänä vapaus vaikuttaa. Mahdollisuus vaikuttaa isosti siihen ympäristöön, arvoihin, koko yrityskulttuuriin, kaikkeen siihen, mitä me ollaan, kaikkeen siihen, mitä me tehdään, minkälainen työyhteisö tää on. Ja nämä kaikki vaikuttaa itse asiassa siihen, että miten sä voit ihmisenä. Mä oon valinnut semmoisen alan ja teen semmoisia juttuja, mitä mä rakastan tehdä joka tapauksessa. Ja vapaus on sitä, että pääsee tekemään niitä omia vahvuuksia, toisin kuin ehkä uralla joskus tuntuu, että puski itteensä neliskanttisena semmoiseen pyöreän palikan kolmaan. Mä koen, että mä en ole varmaan 15-16 vuoteen niin kuin ollut enää töissä, vaan ajanut missioon. Ja me saadaan tehdä tästä semmoinen tuote ja semmoinen ilmapiiri, kun me itse halutaan. Ja se on se joka päivä se, mikä takia hymyillen tulee töihin. Vai mitä, Salla?